ei. Tuosta. On ollut keräämässä... Niin mä sanoin, että joo. Saaks aloittaa? Ai tuolla on joku kamera. No mennään sinne päin. Joo. Pystytkö? Mä en tiedä, pystytkö mä. Onks pää nyt vai? Ei lähde. Ei se nauhoittaa. Ai hemmetti. Oliko sulla jotain sanoa? Oli mulla. Nauhoitetaanko mä muuten tämmöstä? Kyllä. Joo, jää. Tää on se näiden ohjelmien suola. Sit kun näkis vielä tämän toisenkin puolen, että mä oon ihan kans niinku... Mä oon ihan hauska tyyppi tällain normaalisti.